mitäpä sitten seuraavaksi. Tässä olisi tämmönen vuosi mä olin 65 Austin minivani, joka on jäänyt kesken tänne projektiksi. Ja tarkoitus olisi nyt se siirtää tonne tallille ja jatkaa siitä, mihin on joskus jääty. Sen verran, että siihen on jo jonkun verran uutta peltiä keretty vaihtaa. Nämä takaovien kynnyspellit on vaihdettu ja helmat on vaihdettu. Ja lattia, poikittaispalkki ja kaukalopalat molemmille puolille oli jo vaihdettu. Ja tarkoitus on palauttaa nämä umpikyljet takaisin ja siihen siitä se taas lähtee.